Kanervo. Sisään Rougeau. Rougeau, terve mikä po- Stampley. Stampley ja vartioi kärkkään. Stampley lähtee haastamaan, syöttää ulos Nikulalle. Nikula näin. Hei, rankaista sitten kolmonen sisään. Melkoisella heittopelillä on Vilpas tämän ottelun aloittanut, kun nyt pelaa nyt toista korisliigaottelua. Dolenk, mutta ei ole asia nyt Daniel Dolenk. Pallo suoraan Joe Meeksille. Meeks pystyy. Joel Mäntynen. Korkea tupa. Loppuun asti, mutta siellä on Perttu Blomgren. Toinen. Niin silloin tuo sarja päättyisi. Ja nimenomaan tavallaan Lumiere-systeemillä mentäisiin. Hieno syöttö Meeksiltä. Mäntyselle Mäntynen torjutaan. Katajalle Hirvonen. Katsokaa tuota vauhtia, millä hän tuo pallon etukentälle. Robin Danes, Oivisto kokeneena, torjuu kerran, torjuu toisen. Tai kolmonen ilmaan, kolmonen takarautaa, Toikkanen hyökkäys, lävypallo Fiisalin torjuntavuoroa. Aivan vapaana, mutta kivittää tämän, nyt on kyllä näitä kuvainnollisia luoteja väistänyt muutamankin kouvut, kun hieno peli, mutta jestas mikä blokki. Tuossa on levypallotilanteessa Kantonen. Dixon haastaa ja Ira Lee torjuu, terve.